Siinä kuitenkin ensimmäinen Kanadan oikein tämmöinen rytmikäs paine tätä tolppalaukausta lukuun ottamatta. Jaager taklataan keskellä, taklaajana siinä on nimenomaan Jake Mathin. Sitten on kiekko jälleen jo siellä omalla alueella. Eberle jättää sinne puolustukseen. Tsekki pelaa kuitenkin voimakasta hyvää karvausta. Eli lähtenyt erittäin aktiivisesti liikkeelle. Crosby pystyy Eberle karkuun. Tuleeko siitä avausmaali? Tulee! Loistava maali. Eberle tarjoilee Taylor Hallille ja tämä pistää tyhjään pesään ja peli on 1-0 Kanadalle. Kyllä paljon loistava hyökkäys. Crosbyn avaus on Jordan Eberlelle ja Eberle tulee sitten sieltä ja pääsee pistämään tyhjään maaliin, kun pelattu on 8:40 ottelun ensimmäistä erää. 8:39 näyttää virallinen aikana ja Taylor Hall pelati 7. maali tässä turnuksessa ja katsokaa mikä hyökkäys sieltä tulee. Loistavasti Crosby antaa pystyyn Eberlelle ja katsokaa Eberlin syöttöä. Ei edes yritä laukoa, vaan antaa siihen ja Pavelec on aivan ulkona pelistä niin kuin myöskin Gladal. Ja tällä tavalla sitten Taylor Hall, Edmontonin pelaaja, tekee 7. maalinsa 12 tehopisteessä tässä turnauksessa. 18-vuotisten maailmanmestari ja oli 2 vuotta sitten MM-kisoissa teki silloin 3 tehopinnaa, nyt tehopisteet ovat jo 12 ja Kanada johtaa ottelua 1-0 Tsekin kovasta alusta huolimatta. Sinä näit, kuinka häikäisevä hyökkäys sieltä tulee. Tämän kauden Coloradon 4. paras pistemies, pelaa 4 MM-turnausta. Hänkin oli kyllä tässä näitä kokeneitakin miehiä vielä mukana on, mutta niin kuin sanottu, niin vain muutamalla Kanadan pelaajalla MM-mitali on hallussaan. Sitten Krejcikin hyvä avaus keskustaa. Krejci seuraa itse tilanteen ja veto lähtee. Tulinen komea veto ja Mike Smith oikeastaan ensimmäinen kunnon torjunta tässä erässä. Huis vähän hitaasti lähti nyt Vancouverin puolustajalta tämä avaus. Sitten tulee Spezza ja pääsee sinne. Nathan MacKinnon tulee, mutta Spezza tekee maalin. Ja siinä nyt tulee tämä ero. Siinä tulee tämä ero nyt näissä maalivahdeissa. Siitä puhuttiin jo toissapäivänä Suomi-ottelussa. Suomi ei vain päässyt näihin maalintekotilanteisiin, mutta kun Kanada tulee maalintekotilaisuuksiin, niin siellä alkavat kädet helähtää. Ja nyt se helähtää sitten, kun Jason Spezza tekee turnauksen 6. maalinsa. 14 tehopisteensä ja niin kuin näkyy, niin ensin oli Krejcikin loistava hyökkäys ja sen jälkeen tulee vastahyökkäys ja Spezza nappaa kiekon sieltä itselleen ja vetää sieltä pakin jalkojen välistä ja tällä tavalla siinä oikeastaan voisiko sanoa epäinen soturi Krejcik, joka oli juuri hyökkäyksen kärkenä, niin on siinä sitten vastaanottavana osapuolella, kun sieltä jalkojen välistä tulee, mutta kyllä menee Pavelecin taakse kyllä helposti ja Jason Spezza, 31-vuotias Dallas hyökkääjä, loistava pelaaja, joka on muun muassa NHL:ssä tehnyt 749 runkosarjaa pistettä.